Miksi tämä Mersu ei mene? Kato, on teillä taas autokoulukäät. Voi vittu, mikä Mersu, saatana! Nyt se on tuossa risteyksen puolivälissä se tuo Mersu. Siinä paloo vihreät kauan, niin tämä ei saatana lähtenyt tuosta ajaamaan. Ei helvetti nyt! On nämä vittu kyllä niin ihme kuskeja tuossa. Se jää tuo Mersu tuohon vittu tuohon suojatien pieleen, minne nyt seisomaan.